25-25 Thomas Radetzki. Och så har vi EPS från Esbo. EPS Esposta, tervetuloa. Piffen, nummer 8. Kasperi Nevä, nummer 28. Blend Dorochi. Piffens lagledning, taustahenkilö. Även Kaapo, Grankula, IFK spelas. Den matchen börjar. Piffen 1-0, 1-0, maalioidaren maalintekijää Viktor Johansson. Mitä sä saa tänä kaudella?
Tätä Veikkausliiga, Ilves, Inter, Turku, Hautiin, Ette, Lahti, HJK, peli päättynyt HJS Akatemia, Honka Akatemia, Trie 3-1. EPS Warning, varoitus numero 8, numero 8, Valmir Seferi. Sitten 2-0 Vuonioirane maalintekijä, sitten 2-0 Jesin Boka.
sitten myytää, sitten vaihtaa. Kramplaanen, Sali Bavamo, Kilplaanen kentälle, nimetti voittaa numero 2. Resultat, lopputulos, sitten Svo, ETS, et. Tack för ikväll, kiitos.